Suomi itsenäistyi epävakaaseen maailmaan. Suomessa ymmärrettiin alusta lähtien, että sitoutuminen kansainväliseen yhteistyöhön ja rakenteisiin vahvistaa kansainvälistä vakautta. Suomi liittyi Kansainliittoon vuonna 1920 ja on ollut myös sen seuraajan eli Yhdistyneiden kansakuntien aktiivinen jäsen. Lisäksi Suomi osallistuu satoihin muihin monenkeskisiin yhteistyöfoorumeihin. Ulkoministeriöllä on tässä toiminnassa keskeinen rooli. Suomella ei ole mahdollisuutta eikä halua eristäytyä globaalissa maailmassa, jossa sisäinen ja ulkoinen turvallisuus liittyvät yhä vahvemmin yhteen. Kansainvälinen verkostoituminen on siksi tärkeää. Ulko- ja turvallisuuspolitiikallamme vahvistetaan Suomen asemaa, turvataan itsenäisyys ja alueellinen koskemattomuus sekä parannetaan suomalaisten turvallisuutta ja hyvinvointia. Kansainväliseen yhteistyöhön osallistuminen on keskeinen osa ulkoministeriön toimintaa. Meidän diplomaattimme ovat joka päivä ajamassa Suomen etuja kansainvälisissä järjestöissä ja EU:ssa, mutta myös eri pääkaupungeissa. Sääntöihin pohjautuva kansainvälinen järjestelmä on pienen maan tuki ja turva. Siksi teemme kaikkemme sen vahvistamiseksi. Ulkoministeriö. 100 vuotta työtä Suomen ja suomalaisten hyväksi.